Terve! Pilkkikausi loppui liian lyhyen. No ei se mitään, kesäkausi on alkanut. Itsellä alkaa parin päivän päästä. Laitetaan nyt tänään perjantaina kilpailu pystyyn, mikä loppuu maanantai, eli viikonlopun yli. On tulossa tää S-Boosterin pieni päivitys. Arvaatko mikä? Laita tähän postaukseen arvauksessa seuranneiden Instagram-tiliä seuranneiden kesken arvataan 2 identtistä pakettia pilkkiaiheisia omasta pakista. Tuli vähän samoja tuotteita useampi ostettua, niin pannaan muutama kiertoon. En muuta kuin tiliä seurantaa, saa jakaa, arvalkaa, jos on useampi sama vastaus, niiden kesken arvataan sitten 2 voittajaa sieltä. En muuta kuin kireitä siimoja turvallisesti vesiin. Yes. Moro.